Nimi on Risto Sipponen ja olen asunut tällä saarella aikoinaan 18 vuotta, joten tunnen saaren melko hyvin. Kuuskaskarin linnakkeen historian vaiheita vuodelta 1939–1996. Ensimmäinen osio on tämmöinen. Kuuskaskarin linnakesaari sijaitsee noin 6 kilometriä Rauman edustalla ja noin 10 kilometrin päässä valtakunnan rajasta. Saari on pieni, noin 800 metriä pitkää, 400 metriä leveä, eli noin 27 hehtaaria, joka on saanut lempinimen kuusia kalastava kari, eli kuuskajaskari, joka on strategisesti erinomaisesti sijoittunut Raumalle johtavien laivaraunien väliin. Jo ennen Kuuskajaskarin linnakkeen perustamista oli Raumalle tulevia väyliä suojaamaan sijoitettu tykistöä. Kaupungin edustalla oli vuonna 1918 2 6 tuuman tykkiä sekä 2 105 mm kenttätykkiä. Sataman ja kaupungin puolustusta vahvistettiin vuonna 1939, jolloin Satakunnan lohkoon kuuluvan Rauman vartioalueen Rihtniemeen kenttä linnoitettiin 4 87 mm tykkiä, jotka olivat ampumavalmiina 4.11.39. Talvisodan alla syksyllä 1939 Rauman sataman suojaamista päätettiin tehostaa ja merivoimien komentajaa käskettiin varaamaan muutamia 105-22D-tykkejä sataman suojaksi. Loppuvuodesta 1939 linnoitussuunnitelmat alkoivat konkretisoitua. Merivoimien esikunta antoi käskyn, jonka mukaan Satakunnan lohkon tuli tiedustella Rauman edustalta paikkaa Jumbo-patterille, joko Kuuskajaskarista tai sen läheltä. Perustettavalle patterille sijoituspaikkaa etsittäessä vaihtoehtoina olivat muun muassa Rihtniemi, Nurmes ja Kylväpillari ja lopulta myös Kuuskajaskari. Rihtniemessä oli ongelmana tykkien kantaman riittämättömyys, samoin Nurmeksissa. Kylmäpiilaa taas todettiin liian avoimeksi. Kuuskajaskarissa etuna oli muun muassa sijainti väylien suhteen ja kantaman riittävyys. Näkösuojan antava puusto sekä saarella aiemmin asuneen kalastajan asunnon käyttömahdollisuus miehistön majoittamiseen. Päätös Kuuskajaskarin linnakkeen perustamisesta tehtiin 18.12.1939. Joulukuun loppupuolella 39 Kuuskajaskariin siirrettiin 25 nostomiestä, joiden tehtävänä oli aloittaa tykkiasemien louhintatyöt. Alkuun he majoittuvat kalastajan rauhan virran mökkinä tunnetussa rakennuksessa. Tunnettiin myös nimellä Kalastajatorppa. Myöhemmin saarelle tuoduissa parakeissa ja pahviteltoissa rakennusurakkana oli 3 tykin perusta louhimien tykkien asentaminen paikoilleen. Kantalinnoittojen ammusvarastojen, miehistösuojien ja tulojohtotornin sekä yhdyshautojen rakentaminen. Samoin tuli rakentaa majoitustilat 85 miehelle. Oman lisänsä hankalaan ja kiireelliseen rakentamiseen teki ankara talven tulo, sillä tykkien ja rakennustarpeiden kuljetuksesta huolehtineet proomut juuttuivat jäihin. Saarelle tuotiin Suomenlinnan Länsi-Mustasaarelta 3 6 tuuman tykkiä lempinimen Jumbo saaneet. 105-22D-tykit. Tammikuussa 40 Kuuskajaskarin rakennustöihin myönnettiin 200 000 markan lisämääräraha. Talvisodan loppuun mennessä rakennustyöt olivat edenneet melko hyvin. 2 tykkiä oli asemissa nykyisten
kolmannen ja neljännen tykin paikoilla. Kolmannen peruspultit olivat kalliossa. Tulejotorni sekä sen alla oleva kantalinnoitettu korsu käyttökunnossa. Ammusvarasto louhittu kallioseinämään, yhdyshaudoista osa louhittu täyteen syvyyteen. Sauna valmiina ja kasarmirakennuksessa kaksi huonetta asuttavassa kunnossa. Sotavuodet linnakkeella olivat verrattain rauhallisia. Pääpaino talvisodan taisteluissa oli itärajalla. Läntisillä merialueilla sotatoimia tapahtui lähillä ylilentojen ja ilmapommitusten muodossa. Talvisodan aikana helmikuussa 1940 Rauman edustalla ammuttiin kaksi vihollisen konetta alas. Toisen ampui alas ilmatorjuntapatteri ja toisen oma hävittäjä. Jatkosodan aikana syyskuussa 1946 Kanskarissa oli miehitettynä vain yksi 6 tuuman tykki. Tämäkin osaltaan kuvaa olosuhteisiin nähden huomattavasti rauhallisempaa tilannetta kuin oli samanaikaisesti itse rintamalla. Jos jotain kysyttävää, niin tässä voi kyllä aina välillä kysellä, jos jotain tulee mieleen. Sodasta rauhan kannalle organisaatio-uudistuksia. Seuraava. Ei saa vaan semmoiset, se ei tää palasta ja mökistä, onko se ensimmäinen rakennus, onko se vielä täällä pystyssä? Ei ole, ei. Se on purettu. Sotien jälkeen merivoimiin kuului yhteensä 10 joukko-osastoa, joista yksi oli Turun rannikkotykistä rykmentti, joka puolestaan jakantui ensimmäiseen ja toiseen linnakkeistoon. Ensimmäisen linnakkeistoon kuuluvat muun muassa Kuuskajaskarin ja Reposaaren vartiolinnakkeet. Rykmentti joutui vuonna 1945 irrottamaan suurimman osan raskasta tykkikalustostaan asemista liittoutuneiden ja valvontakomission valvonnan alaisena. Samana vuonna linnake siirtyi rauhanajan kokoonpanoon, jolloin saariin jäi vain 2 aliupseeria. Vuoden 1946 alussa Kuuskajaskariin alkoi tulla lisää väkeä ja linnakkeelle järjestettiin alokaskoulutusta ja vuonna 1948 jopa AUK-kurssi. Tykkikalusto alettiin palauttaa saareen vuoden 1946 alusta. 1.12.52 toinen linnakkeista erotettiin erilliseksi joukko-osastoksi. Ja samalla sijoituspaikaksi tuli Uudenkaupungin Janhua, jonne perustettiin moottoroitu rannikkotykistä patteri. Patterit numeroitiin uudelleen. Yhteessä oli ensimmäinen patteri, Katanpäässä toinen ja Kuuskajaskarissa 3. patteri. Ensimmäinen 1.5.7 joukko-osaston nimen suhteen tapahtui jälleen muutos rykmentin saadessa nimekseen Turun rannikkotykistörykmentti. Rykmentin useiden organisaatio-uudistusten jälkeen myös 7.9. osana niin sanottua maavoimien organisaatio-uudistusta patterit nimitettiin virallisesti valmius- ja koulutuslinnakkeiksi, joka oli luonnollinen seuraus kaikin tavoin innoittamisen myötä parantuneesta taistelukestävyydestä sekä johtamis- ja asejärjestelmien kehityksestä. Kuuskajaskarin saaren omistusoikeus siirtyi virallisesti valtiolle niinkin myöhään kuin vuonna 1956 tehdyllä kauppakirjalla. Ja sitten elämää Linnakasaarella. Asuinolot Linnakasaarilla olivat sotien jälkeen hyvin puutteelliset. Asuinparakit, jos niitä oli, olivat pääosin sotien jäljiltä ja vain pieniä välttämättömiä korjauksia voitiin tehdä. Kaikissa saaren rakennuksissa oli luonnollisesti puulämmitys ja viemäri. Asuinparakkeen lisäksi oli myös ulkorakennukset, joissa oli puuliiteri ja ulkohuussi. Puuhuoltoliiterille asti toimi varusmiesten toimesta, jotka toimittivat valmiiksi pilkotut polttopuut liiteriin. Kerran kesän aikana saaren puuvarastoa täydennettiin mantereelta
proomuilla tuodulla halolla, joka varasto riitti aina talven yli. Tässä puhutaan proomuista, mutta ne ei ollut roomuja, ne oli puunareita, kaljaasia, tällaisia, jotka sitä toi. Vesihuolto toimi siten, että saarella oli kaksi kaivoa, ne täytettiin noin kaksi kertaa vuodessa mantereelta proomulla tuodulla vedellä. Vesijohtoa ei ollut ja kaikki käyttövesi toimitettiin varusmiesten toimesta saarella olleiden hevosten vetämällä vesikärryillä sekä ruokalan, kasarmin että saunan tarpeisiin. Sekä kantahenkilökunnan asuntojen eteisissä olleisiin astioihin. Toinen kaivo vielä jäljellä tuossa puukasarmin alapuolella. Toinen on siellä harjoituskentän alla. Vuonna 52 saarella valmistui ensimmäinen porakaivo, jonka myötä Ruokalaan ja kasarmiin saatiin vesijohto, mutta vain kylmää vettä. Porakaivon rakennus on tuosta ikkunasta näkyy, kun katsoo ulos. Vesihuolto toimi. Saaren ensimmäinen niin sanottu nykyaikaisempi rakennus, kantahenkilökunnan varusmiesten saunan rakennus ja pyykkitupa valmistui 1958, johon saatiin myös lämmintä vettä. Ja siellä oli myös ensimmäiset normaalit WC:t, vedellä toimivat WC:t. Kantahenkilökunnan asuntoihin hevosvesihuolto jatkuu aina rivitalojen valmistumiseen vuoteen 1966 asti, jolloin saarella saatiin kaupungista merenpohjaan sijoitettu vesijohdon kautta kaikki talous- ja käyttövesi. Alkuvuosina tuo vesijohto jäätyi aina talviaikana ja vesihuolto toimi satamahinaa ja kalkken avulla, joka toi yleensä kerran viikossa betonilaiturilla säiliössään veden, joka sitten pumpattiin uuden kasarmin vesisäiliöön edelleen jaettavaksi rivitaloin ja kasarmille. Tämä oli kaupungille hyvä bisnes, lukee täällä vielä. Saaren rakennuksessa oli 110 voltin tasajänniteverkko, jonne oma voima-asema tuotti sähkön. Voima-asemakin on edelleen tuolla mäellä olemassa. Koneita siellä ei kyllä enää. Muun aikana elettiin öljylupan valossa, voima-asemaa hoitivat koulutuksen saaneet valonheitin ja voimakonemiehet, joka olikin haluttu koulutussaara varusmiesten keskuudessa. Valtakunnan sähköverkko saatiin saarelle vasta vuonna 1958, jolloin oma voima-asema jäi varavoimaksi saarelle. Saaren sijainti hankalien yhteyksien päässä mantereesta aiheutti monenlaisia ongelmia liikkumisessa. Saarella on aina asunut useita perheitä ja lasten koulunkäynti oli alkuun sotien jälkeen hyvin ongelmallista. Avovesikautena kuljetukset Raumalla sijaitsevaan kouluun hoituivat, mutta etenkin kelirikkoaikana muodosti isoja ongelmia. Tällöin koululaiset usein joutuvat majoittumaan mantereelle perhemajoitukseen tai lasten kotiin kouluviikoksi. No, tästä puuttuu sellainen, että silloin kun minä kävin koulua Raumalla, niin koululaiset asuivat niissä parakeissa, etapeksi kutsuissa parakeissa. Ja siellä viikko kerrallaan jonkun äiti aina teki ruokaa ja piti vähän jöötä. Ja se jatkui koko talven tietysti. Silloin oli niin heikot alukset, että ne ei pystynyt talvella ajamaan. Tätä tapahtui vielä 60-70-luvulla, vaikka venekalusto olikin huomattavasti parantunut vuosien saatossa. Pienille alakoululaisille tämä oli varmaan karu kokemus. Vuonna 1946 Rauman kaupunginhallitus hyväksyi Teedin esityksen mukaisesti opetuksen toteuttamisen myös saarella, jonne ei perustettu omaa koulua, vaan opetus tapahtui alaluokilla osana Rauman kansakoulua. Yläluokat käytiin sitten varsinaisessa kansakoulussa kaupungin puolella. Alkuun koulu toimi saarella olevassa entisessä kalastajan Rauhavirran talossa,
eli siinä kalastajatorpassa. Ja siirtyi 1952 sotilaskotiin, joka oli valmistunut välirauhan aikana. Vihitty käyttöön 10.6.1941. Pitkällä 60-luvun puoliväliin talviaikana yhteydet hoidettiin hevoskyydillä. Saarelta lähti hevosen vetämä reki, jonka kyytiin mahtui muutama henkilö, ja muut saivat kävellä laivaväylälle kolmannen petäjäksen eteen. Etapista, joka oli saaren mantereella oleva välttämätön huoltopiste, jossa oli muutama varusmies ja joka tuolloin oli nykyisen kauppiksen paikalla, saksalaisten rakentamissa parakeissa oli lähtenyt myös hevoskyyti samanaikaisesti. Saarista tulleen hevosen avulla vedettiin kapea puinen väyläsilta jäänmurtojen avaaman laivaväylän ylitse, jota myöten sitten tavarat ja ihmiset siirtyivät väylän toiselle puolelle. Myöhemmin rekimatkan ohella matka taittui myös Kanadasta hankitulla Bombardier tela-ajoneuvolla. Mantereen puolelle niin sanottu munaisten perään, joka oli jo tuolloin todella ylellistä kyytiä. Henkilökunnan kauppa-asiat hoidettiin puhelimitse ja hevosmiehet, myöhemmin traktorin kuljettajat, toimittivat tilatut tavarat henkilökunnan asuntojen rappusille. Tämä käytäntö jatkuu läpi vuosikymmenen aina linnakkeen lopettamiseen asti. Kauppiat, jopa kilpailijat siitä, kuka saa toimittaa kantahenkilökunnalle tavaraa. Kauppalasku hoidettiin sitten käymällä kerran kuukaudessa kauppiaan pakeilla kaupungissa käytin yhteydessä. Keskeisellä paikalla saarella oli myös peltoaukea, josta jokaisella oli mahdollisuus ottaa pieni kasvipalsta. Ja tämä peltoaukea tuossa nykyisen harjoituskentän kohdalla tai alla, jossa kasvatettiin perunoita, porkkanoita ja muita omaan käyttöön tulevia vihanneksia ja juureksia. Monilla perheillä saattoi olla myös sika puoliksi kasvatettavana. Joulun alla se teurastettiin ja näin saatiin joulupöytään itse kasvatettua possua. Sikojen pidon etuna oli myös se, että ruokausta sai sianrehuksi sopivia ruoantähteitä. 40-luvun puolivälissä yhdellä perheellä oli saarella talven yli myös pari lammasta. Leivän jatketta saatiin myös meren ja metsän antimista. 50-luvun lopussa kaupunki kiesi sikojen kasvatuksen saarella. Rakennusvaiheen aikana entinen peltoauto täytettiin louhintajätteellä ja siitä muodostui paraati- ja sulkeisjärjestyskenttä. Kun puhutaan elämästä Linnake-saarella, ei voida unohtaa patterinpäällikön asemaa. Hän oli saarella herra ja hidalgo, joka käski ja ohjaili kaikkien toimintaa ja elämää. Kuvaavaa muun muassa, että palveluksessa olevan kantahenkilökunnan piti saada aina lupa poistuakseen saaresta, myös vapaa-aikanaan. Puolustusvoimissa ei luonnollisestikaan tuolloin ollut työaikalakia, joka tuli kokeilukäyttöön vasta 1974. Joten päällikkö saneli käytännössä henkilöstönsä tulemiset ja menemiset, myös vapaa-aikana. Tämän takia ei ollut yhden tekevää, kuka oli linnakkeen päällikkö. Sitten uusi aika Linnake-saarilla. 60-luvun alussa kansanedustaja Aulis Juvela esitti eduskunnassa Kuuskajaskarin heikot asunto- ja majoitusolot. Esitys sai liikkeelle puolustusministeriön edustajat, mutta ei johtanut näkyviin tuloksiin. Neuvottelut Rauman kaupungin kanssa jo pohtivat kuitenkin tontin vaihtoon suunnitelmissa olevaa esikunta- ja huoltorakennusta varten, joka vihdoin valmistui vuonna 1984 syksyllä nykyiselle paikalleen Satamakadun varteen, jossa nykyisin sijaitsee kauppaoppilaitos, jonne toisen patteriston esikunta pääsi muuttamaan Uudenkaupungin Janhuolta. Vasta
1960-luvun puolivälissä alkoivat saarten sosiaaliset olot merkittävästi kehittyä. Kuuskajaskasessa avattiin 1964 talvella monien vuosien mittakeppien siirtelyn jälkeen puolustusministeriön rakennustyömaa, jonka pääasiallinen työvoima olivat pohjoisen työttömät ja töitä tehtiin pääosin talviaikana. Kolme täysin nykyaikaista neljän perheen rivitaloa valmistui 1966. Ja voi sitä iloa ja riemun päivää kantahenkilökunnan keskuudessa, jotka pääsivät muuttamaan hienossa ympäristössä aivan uudelle aikakaudelle. Koska henkilökunnan määrä oli vuosien saatossa vain lisääntynyt, jäi nuorimman virkapukuisen ja siviilihenkilöstön kohtaloksi jäädä asumaan edelleen vanhoihin parakkiasuntoihin, joita sitten kylläkin korjattiin ja modernisoitiin vuosien kuluessa. Uuden nykyaikaisen modernin kasarmirakennuksen työt olivat tuolloin vielä kesken ja jatkuivat aina syyspuolelle 1968, jolloin uusi hieno kasarmirakennus, eli tämä, voitiin ottaa käyttöön. Tässäkin tapauksessa varusmiesten tunteita voi vain kuvitella. Uusissa hienoissa tuvissa, joissa oli iso varustekaappi ja yksi kerros vuoteen. Ja ryhmäjohtaja vielä oma tupa, puhumattakaan muista nykyään mukavuuksista. Kasarmikompleksiin oli sijoitettu majoitusosa 200 miehen kaksikerroksinen kasarmiosa, jonka pohjakerroksessa oli muun muassa lämpökeskus, käyttövesisäiliö, asekorjaamo sekä talomiesten työ- ja varastotilat. Huolto-osa, johon tämäkin kuuluu, oli sijoitettu sotilaskoti, ruokala ja täysin nykyaikainen keittiö ja pohjakerroksen keittiö vaatimat kylmiö ja muut varastotilat. Toisen kerroksen tuli toimistotilat, elokuvasali, sääasematilat sekä luokkatilat. Pohjakerroksen B-osaan, joka oli kokonaan maanpinnan alapuolella olevaa tilaa, sijoitettiin 10-paikkainen sairastupa, asevarasto, viestivarasto ja kalustovarasto. A-osaan sijoitettiin puhelinkeskus, komentopaikka, laskin keski- ja majoitustiloja sekä varavoimakone- ja ilmastointikoneen huone. Nämä tilat olivat 12 metriä kallion sisällä, josta pääsi nousemaan tikkanta myöten päällä olemaan tulojohtotorniin. Tuossa suunnassa ihan lähellä. Näihin tiloihin sijoitettiin 80-luvulla niin sanottu RAVAN laitteisto ja tutka-asema, joka oli osa merialueen jatkuvaa tutkavalvontaverkkoa. Linnakkeella sen perustamista lähtien on ollut varusmieskoulutukseen oleellisena osana kuuluvien käsiammuntojen suorittamiseen ampumarataan. Kolmostykin etupuolille oli rakennettu korkea valli, josta 150 metrin ammunnat suoritettiin alaspäin luoterannan suuntaan, jonne taulukehikot oli pystytetty näyttäjien suojana toimin kallion taloon. 50-luvun lopulla kolmostykin tykkiaseman louhinnan takia ampumavalli purettiin ja länsirannalla oleva 300 metrin ampumaradan puoliväliin rakennettiin 150 metrin ampumapaikka. Talvisin ammuntaa suoritettiin myös jäälle länsirannalle pystytettyihin taulukehikoihin. Jäällä ammunnat kuitenkin kiellettiin kylmäpihlajan luotsi vanhemmalla sattuneesta jäästä 45 astetta kimmonneen luodin osuessa verkkoja kokeneeseen mieheen. Mies oli tuolla lähes 2 kilometrin päässä ja kumartunut avannolle ja luoti meni tuosta olkapäästä läpi sisälle. Ja onneksi huomattiin, hänet saatiin hyvin nopeasti Raumalle ja sairaalle. Ja hän toipui siitä jonkun ajan kuluttua täysin.
Tämän jälkeen jäällä ampuminen lopetettiin ja huonokuntoisen ampumaradan takia 60-luvulla tultaessa kaikki perustuskoulutuskauden käsiammunnat suoritettiin Uudenkaupungin Janhuan ampumaradalla, jonne aina yksi jaos kuljetettiin kuorma-autolla päiväksi. Myöhemmin pidettiin viikon kestäviä käsiampumaleirejä Raasin leirialueen ampumaradalla. Rakennusvaiheen aikana 64-68 valmistuivat Länsirannalle kaikki varomääräykset täyttävät 10-paikkaiset 150 metriä 300 metriä ampumaradat ampumakatoksineen ja betonirakenteinen näyttösuoja taululaitteineen ja turvallinen luotivalli. Rakennusvaiheen aikana valmistui myös ensimmäisen ja toisen tykin linnoitteet, joissa oli ilmastoidun miehistösuojan lisäksi myös ampumatarvikevarastot. Näin voitiin vihdoinkin puhua sanan varsinaisessa merkityksessä linnakkeesta. Ja sitten vähän varusmieskoulutuksesta. Rytmentin koulutuslinnakkeina olivat sotien jälkeen Yyttö ja Kuuskajaskari. Molemmilla linnakkeilla annettiin täydellinen varusmieskoulutus alokaskoulutuksesta erikoiskoulutukseen. Vuonna 1953 koulutettiin helmikuun ja elokuun saapumiserät Katanpäässä. 1956 toisen divisioonan esikunta kielsi koulutuksen jatkamisen Yyttöössä vaikeiden olosuhteiden takia. Alokaskoulutus jäi nyt toisen patteriston tehtäväksi. Ensimmäisen patteriston alokkaat koulutettiin Kuuskajaskarissa ja toisen patteriston alokkaat Janhualla organisaation ulkopuolelle perustetussa koulutuspatterissa. Vuonna 60 siirryttiin rannikkotykistössä muiden maavoimien tavoin kolmen saapumiserän järjestelmään, mikä pakotti uudelleen käynnistämään alokaskoulutuksen myös Yyttöössä, missä se sitten jatkui aina kevääseen 1965 asti. Jylttön linnakkeen rakennustyöt oli jo tehty 1967 siihen vaiheeseen, että säästölomautusten takia aloitettiin myös siellä alokaskoulutus. Rykmentissä koulutettiin myös ilmatorjuntamiehet ja järjestettiin tulojohtajamittauskursseja sekä sähkö- ja voimakonekursseja Yyttössä, Janhualla ja Kuuskajaskarissa. 60-luvun lopulla viime mainitut kurssit ja venemieskurssit siirrettiin esikuntapatteriin Turkuun. Ja Turkuun linnan kasarmia. Aliupseerikoulutuksen järjestämisessä vuorottelivat Kuuskajaskari ja Hangon rannikkopatteristo, Russarin linnake. 60-luvun lopussa koko kiintiä rannikkotykistön aliupseerikoulutus siirrettiin Suomen linnan rannikkotykistön rykmentin Isosaaren linnakkeelle. Unohtaa ei voida kaikkien suomalaisten tuntemaan rannikkosääasemaan Rauma Kuuskajaskari, joka oli toiminnassa vuodesta 1955 aina joulukuuhun 1999. Sääaseman hoidosta huolehtivat vuodesta 1963 alkaen erikoiskoulutuksen saaneet varusmiehet, jotka itsenäisesti huolehtivat 3 tunnin välein lähetettävästä sääsähkeestä. 68 elokuussa perustettiin Janhualle rytmentin oma aliupseerikoulu, joka oli suoraan rytmentin komentajan johdossa ja vain huolellisesti alistettu toisen patteriston komentajalle. Tykistön ampumaleirejä järjestettiin Yyttössä, Puukullossa, Katanpäässä, Kuuskajaskarissa ja Rihtniemessä. 60-luvun puolivälissä leiritoimintaa laajennettiin myös Junkrusääriin, Aasääriin, Berghamiin sekä luonnollisesti uudelle koulutuslinnakkeelle Jylttöön. Samasta ajankohdasta käynnistyivät myös silloiset nykymuotoiset kertausharjoitukset, joiden pitopaikkoina olivat edellisten lisäksi myös Örön linnake.
Linnake on monelle ollut työpaikka ja koti. Perhe sekä ympäröivä usein tiiviskin yhteisö. Puolustusvoimissa virkapukuinen henkilöstö ei ole töissä, vaan palveluksessa. Rannikkotykistössä palveleville se oli vielä erikseen elämäntapa. Kuuskaaskari Linnake oli kantahenkilökunnan ja varusmiesten keskuudessa hyvin suosittu ja tavoiteltu palveluspaikka. Varsinkin sen jälkeen, kun rivitalot ja uusi monitoimikasari valmistuivat. Myös lasten koulunkäynti oli helpottunut vuosien kuluessa parantuneen vene- ja laivakaluston sekä talvisen erikoiskaluston ansiosta. Linnakkeen kunniakkaaseen historiaan kuuluu myös ikäviä tapahtumia. Vuoden 1964 joulukuun 4. päivänä tapahtui koko maatamme järkyttänyt merionnettomuus, jossa K8 kuljetusvene upposi Rauman satama-alueella Rauma 2-hinaajan ajettua K-veneen peräosan päälle, jolloin vene nopeasti upposi perä edellä. Vieden syvyyksiin 25 nuorta naista, jotka olivat matkalla aloitustansseihin, sekä veneen kolmehenkisen miehistön. Vain 13 nuorta pelastui tai pelastettiin. Kevättalvella 65 sattui toinen ikävä onnettomuus, kun Holmingin satamassa talvettinutta K-venettä varten oltiin avaamassa väylää jääminojen avulla. Kahden varusmiehen kantaessa jäämiinalaatikkoa miinat yllättäen räjähtivät, jolloin molemmat varusmiehet saivat surmansa. Vuosikymmenen jatkuneen monipuolisen ja tasokkaan varusmieskoulutuksen loppuminen puolustusvoimien organisaatio-uudistuksen myötä ja lopulta Linnakkeen alasajo koetettiin Raumalla ja koko satakunnassa syvänä pettymyksenä. Olihan Linnake vuosien ja vuosikymmenten saatossa oivallisesti täyttänyt paikkansa rannikkotykistöaseelajin varusmiesten kouluttajana. Siitäkin huolimatta, että tykkikalusto oli aselajin kehittyessä jäänyt ajastaan jälkeen painepistesuunnan linnakkeita kehitettäessä. Kaikilta muilta osin Linnake oli eräs paras ja suosituin rannikkotykistön varusmiesten että kantahenkilökunnan keskuudessa. Vuosien ja vuosikymmenten saatossa syntyi kuuluisa niin sanottu jaskarin henki. Linnakkeen alasajo ja varusmieskoulutuksen loppuminen asetti myös kaupunginpäättäjät uuden tilanteen eteen. Ja niinpä syyskuussa 2000 kaupunginvaltuuston päätöksellä kaupunki hankki takaisin omistuksensa Kuuskaaskari Linnakesaaren ja lisäksi myös Kylmäpihlaan ja Majakkasaaren, jotka molemmat palvelevat nykyään matkailusaarina. Sen pituinen se voidaan tähän sanoa. Jos on kysyttävää, niin voin vastata, miten se meni muuta ohjelmaa, ne vuosiluvut siitä varusmieskoulutuksen loppumisesta ja sitten ihan Linnakkeen kylmenemisestä? Tässä ei sitä sanota. Varusmieskoulutus loppui 99. Ja 2000 se kylmeni. No niin, hyvä yleisö. Hetken kuluttua tosiaankin laukaisemme tämän tykin. Ja pyydän huomioimaan, koska tuolta suunnasta näyttää tuuleva, niin kaikki se lika ja moska, mitä tuolta putkesta purkautuu, niin tulee niin kuin tänne päin. Eli teitä on varoitettu. Emme sitten maksa yhtäkään pesulalaskua. Ja tietenkin tämän lippusiiman etupuolelle niin ei ole suotava kenenkään mennä. Se on vaara-aluetta. Sitten jatkamme mukaillen. Eli ensiksi niin tykkitoiminta on aika normaalisti komennolla tulikomentoja. Sen jälkeen tehdään sitten
tietyt jutut. Ja sen jälkeen on odotettavissa, että tulee huomio ja tulta. Eli näin toimimme nytkin. Ja varmasti tiedätte, niin tämä kyseinen tykkihän on alun perin ranskalaisen aseinsinööri Gustave Ganen suunnittelema. Hän on syntynyt 1846, eli aika kauan sitten. Ja venäläiset sitten osti lisenssin ja valmistivat näitä tykkejä lähinnä oman laivaston käyttöön. Niin kuin muun muassa tämänkin tykin. Eli tykin lukossa, mitä pääsette katsomaan sit laukaisun jälkeen, ja sekä tutustumaan noihin muihin oheistiloihin, mitkä on tuolla kalliossa, niin on valmistettu tosiaankin 1900-luvun alussa. Sitten 40-luvulla näihin kaikki saaressa oleviin tykkeihin on vaihdettu nämä putket, eli ne on 50 pituuskaliberia pituuteltaan, ja niihin on lisätty tuommoinen suujarru. Et jos joku on käynyt Reposaaressa tai jossain muualla, missä on niitä alkuperäisiä putkia, niin ne on 5 pituuskaliberia lyhempiä ja niissä ei ole mitään suujarrua. Eli käytännössä ampuma matkakin on sitten hieman lyhyempi. Tässähän on se maksimissaan 26 kilometriä ja räjähtävä granaatti painaa 50 kiloa, joka lähetetään 12 kilon koordiniittipanoksella matkaha, mutta nyt käytämme huomattavasti maltillisempaa panosta ja vastuksena toimii vain vesi, eli tosiaankin niin emme oikeasti ammu mitään tuonne merelle. Jollei nyt mitään yllättävää ole ilmentynyt, niin suojatkaa kuulonne. Tuossa on ollut tulppiakin jaossa. Teitä on niin runsaslukuisesti, varmaan kaikille ei riitä, mutta se on selvää, että 85 desibeli, mikä on direktiivin mukainen kuulonsuojauksen aloitustasa, niin tulee varmasti kyllä ylittymään. Että herkkä korvaset, niin tuo voi sitten sen jälkeen, kun huudetaan huomioon, niin suojata kuulonsa käsin. Näin. Ja varsinkin lapsilta. Niin, totta kai lapsen ilman muuta. Ei palau. Suojatkaa kuulonne. Huomio! Yeah.